Yhdessä rakkaiden kanssa aika pysähtyy. Luonto tuo rauhan ja hiljaisuuden. Tämä paikka luo syvän yhteyden, missä jokainen hetki on arvokas. Ilma on raikasta ja tuuli kantaa mukanaan metsän tuoksuja. Hirsi on elävää ja hengittävää, yhdistäen meidät luontoon. Muistot, jotka kestävät sukupolvien ajan, syntyvät täällä. Yhteiset hetket, saunan lempeä lämpö ja lasten nauru tekevät elämästä arvokasta. Se tarjoaa meille suojaa, turvaa ja lämpöä. Täällä tuntee olevansa vapaa ja onnellinen. Salpos.